Moi kaikille ja tervetuloa Meitsin kotikaupunkiin Lahteen. Ollaan Lanun aukiolla ja tämän päivän videossa Meitsi hyppää suden suuhun. Tai sanotaanko, että se suu mihin mä hyppään, niin mä en vielä tiedä, mitä siellä suussa on ja odottaa. Nimittäin tänään Meitsi menee kokeilemaan ja siis ylipäätään ensimmäistä kertaa elämässäni niin verikuppaukseen. Meitsin frendi Timo venaa mua tossa lähellä olevalla saunatilalla. Timo tekee meitsille tänään verikuppauksen. Mä en siis oikeastaan niinku tiedä mitä se on, mut mun ei tarvikaan tietää, eikä teidänkään tarvit tietää. Nimittäin veikkaan, että Timo antaa tossa pienen infon meille, että mitä on luvassa. Ai saatana, kyllä mua vähän jännittää. Hän on täällä tänään, Timo. Terve! Morje! Kiitos paljon. Nyt se päivä koitti. Mitä kuuluu, Timo? Siellä on sauna lämpöisenä. Ai että. Onks tää Timo tavallaan, onks tää niinku, tää on sun niinku toimisto, missä kaikki taika tapahtuu? Täällä mä teen hoidot. Et tota, mä teen verikuppausta, liukukuppausta, haudenhoitoa, erilaisia teemasaunoja. Tänne tapahtuu. Pikakelaukseen. Eli tuolla on sulle pukari, sinne jätät kledjut, sen jälkeen sä tuut tota, käyt suihkun kautta saunaa, otat sellaiset omasta mielestä hyvät löylyt. Okei. Okay. Sä kun istut löylyssä, niin mä tuun laittaa lopputarvikkeen valmiiksi tähän, niin et jää odottaa, että mä pyydän sut pois saunasta. Koska sä tuut just silloin, mä en hätyytä ikinä ihmisiä pois saunasta. Okei. Just silloin, kun itse siltä tuntuu. Okei. Sitä lopetetaan. Sä oot ensimmäistä kertaa kuppauksessa, niin mä teen sut koneella. Mä teen aina asiakkaan, kuka on ensi kertalainen, niin koneella ja sen jälkeen jotkut vakkarikävijät haluaa sitä tehdä kirveellä ja kuvataan se sitten ensi kerran se kirve. Nyt on pakko kysyä, mitä meinaa koneella? Se on sellainen, se rosterista tehty, siinä viritetään niin se 8 terää asettu ja sen jälkeen nappulasta. Mä katon kohta sun ihon lihakset, että kuinka syvälle tehdään ne pintahaavat. Okei. Okay. Sitten vaan säädetään, kuinka syvälle se ruopasee ne haavat. Ja sitten kun tehdään kirveellä, niin sit se on enemmän käsityötä, että se on ranneliikkeet kiinni, että kuinka syvälle se kirves menee, mikä mun mielestä on vähän liioteltu nimi sille välineelle, kirves. Mut se kuulostaa jännittävältä. Mitä verikuppaus itsessään on ja miksi sitä, sitä tehdään? Se on ikivanha hoitomuoto, että se on jossain, mun mielestä lukee, että Eurooppaan tullut 400-luvulla. Totta kai se on vähän tullut tällaiseksi nätimmäksi, että se on ennen ollut, alkujaan ollut aika rajumman näköistä ollut. Mutta kuppauksesta saa tosi monia vaivoja. Kaiken näköisiä niin kuin niska-hartiaseudun kivut, tosi helppo. Päänsäryt, migreenit. Auttaa todella moneen. Sä oot tunnin päästä, sä tiedät paljon enemmän, kun sä näet, mitä sieltä saadaan. Se on vähän niin kuin sanonutkin, että on kuin öljynvaihto. Okei. Okay. Sä näet kohta, minkälaista soosia tuolla lattialla menee, niin se joutaakin viemäriin. Mä oon tullut paikkaan, mistä tykkään. Saunan kiuas. Pientä poksuntaa kuuluu, sauna on valmiina, puhutaan saunaterapiasta, Lahden mäkimastot näkyy toisella puolella, ollaan kotikaupungissa ja ollaan tämmöisten niinku perinteisten suomalaisten asioiden äärellä, niin mä tykkään. Mä uskon, että tulee hyvä. Hieno, just tommosia asiakkaat lisää. Just näin. Ei mitään, ei tässä lähdetään käynnistelemään, otan vaatteet pois, lähdetään pikkuhiljaa saunaan ja laitetaan homma käyntiin. Hyvä, ai että, sain myös Timo houkuteltua tähän löylyyden, niin kuten mä sanoin, niin mä oon niinku kova saunafani. Ja siis mä oon niinku ehkä meidän kaveriporukas semmonen niinku, että ehkä nyt frendit kattoo on silleen täällä puu paskaa, mutta oikeesti frendit sanoo mulle aina, että Jakehan käy joka päivä saunassa. Ja mä oon niinku omasta mielestäni niinku, en ehkä kestä kovia löylyä, mutta pystyn heittämään monet löylyt. Mä voin viettää sen koko illan. Tykkäät niinku saunamista. Just näin, tykkään tosi paljon. Ja sauna on mulle tärkeä paikka, että mä jotenkin niinku, tiedätkö, niin kuin, että se on ihan sama, että jos mä oon vaikka jossain, oon mä sitten Intokiinassa makaamassa jossain, bordellissa tai missä tahansa ikinä mä oonkaan, niin mä oon silti tässä samassa maailmassa. Mut kun mä menen saunaan, vaikka mä oon nyt täällä sunkaan pelurin saunassa teidän saunoilla ja mulla on kilsa himaa, niin mä oon toisessa maailmassa. Mulle sauna on, niin kuin, se on tosi tärkeä paikka, että mä aina menen sinne ja siellä ei ole mitään teknisiä laitteita ja näin poispäin, niin miten tärkeä paikka... Nyt on, taas pesukeissi, mutta miten tärkeä paikka... Niinku sauna Timo, sauna sulle on, Timo. On, se on ollut mulla ihan pennusta asti. Et se oli, mulla oli vanhemmat tosi innokkaita saunoja, niin sit vaan ei sitä huomannut sille itse nuoruudessa, että tuli vaan saunottua todella paljon. Ja sitten kun se mulla lähti siihen, että huomasi niinku tuolla nuoruusien jälkeen, että kesti vähän niinku eri laillakin löylyä kuin normi-ihminen, niin sehän totta kai lisääntyi ja se oli niinku, voi melkein sanoa, että silloin meni kaikki vapaa-aika melkein saunoissa, mutta se oli niin helvetin mukavaa. Se on, ja sauna on niin kiva kiertää. Totta kai mulla silloin 2010 tuli pakollinen pian tauko, kun ei vaan pystynyt. Silloinkin teki
tuntuu, että tulee hulluksi, kun ei päässyt saunaan. Just näin. Sittenhän sinne yritti, mutta ei se käännytti jo se oven lämpö niin kuin takaisin, kun oli iho vielä niin huonossa kunnossa. Niin silloin, kun ei pystynyt menee, oli pikkainen aika, ettei vuoden verran. Just näin. Ei voinut nyt, kun sitten taas pystyä, sen sai menemään ja menemään ja menemään, niin tämä on taas niin klippaa hommaa. Ai että. Niin kuin tosi harva sellainen päivä, etteikö kerran kävisi saunassa. Eikä se ole mikään kummallisuus, että jo nää päivin tulee käytyä 3 kertaa. Se oli, mä kerkesin 5 kertaa voittaa sen maailmanmestaruuden. No sanotaan näin, Timo, että sä oot voinut ainakaan moneen 10 vuoteen, sä oot uimahalleissa voinut kyllä käydä saunoissa. Että eihän siitä niinku tuu yhtään mitään, koska mun vaijan frendi Sauli kävi kans näissä saunakisoissa. Se oli kuin... Puhutaan! Sama mies, sama... Yleisissäkin saunoissa sit löytyy. No joo, ja on niinku on hahmo muutenkin. Oh, on hieno persoona. Kyllä, Sauli ja Sauli. Niin sanotaanko, että kun me käytiin Faijaa Saulikaan niin uimahalleissa, niin se oli silleen, niin kuin, että jengi niin kuin katsoi silleen, että sanotaanko, että jos sä oot luokkakokouksessa tehnyt tämän kohtauksen, missä tuut sieltä silleen, että wow, et vittu sauna, Timo, ja sä niin kuin muutti, että se joutuu loukkuun sinne saunaan, niin Sauli oli vähän samanlainen, että kun mentiin Saksalla uimahalliin ja Faija tuli sieltä silleen, no niin Sauli, mennään jos löydy, sitten jengi on silleen, Sauli. Että niin kuin, mä voin vaan kuvitella, kun mulla on Saulistakin jäänyt lapsuudesta semmoinen muisto. Oh, Sauli on sellainen, mutta se... No se ei, mulla on itellä se, että mä en yleensä saunoissa edes itse heitä. Koska joo. Mä tiedän, että siitä ei tule kuin sanomista. Joko mä heitän liian vähän tai liikaa, et ikinä ei ole hyvä. Just näin. Sen takia mä yleensä aina painelen sinne nurkkaan vaan katsoa, missä on kuumin nurkkaa. Mä en sinne istuskelee sitten. Ja sit jos sauna tyhjenee, niin sit käy heittelee ite mut. Hei, nyt alkaa itse asiassa ihan hyvä soija tulee kotiin, kun mennään kuppaukset pariin. Mut se mun piti vielä sulta, niin kuin Timo kysyi, kun 2010 tapahtui onnettomuus. Joo. Tosi harvittava homma saunassa. Ja sitten siihen loppui saunakisa. Mikä sun kanta siihen on, että voisiko noita saunakisoja vielä joskus niin kuin järjestää? Todellakin pitäis. Nää näistä saunoista meidän kameran tohon sisään, jolta vielä vikat löydät ennen kuin tää ylikuumenee. Niin. Sanotaan näin, Timo, että kun mä oon suljetussa tilassa sunkaan kahdestaan, sulla on tommonen Texasin moottorisamurain asupää, niin en tiedä pitäisikö jännittää. Mä en tiedä oikein, tiedätkö mihin sä oot tullut? En mä tiedä. Käydään siihen, niin sanotaan näin, että mestari hoitaa loput. Ja tosissaan normaalisti, että se on tässä alasti, kuten mäkin mielellään oisin, mutta nyt kun tehdään YouTubeen, niin säännöt on sääntöjä, niin pitää vetää vähän pyyhtää. Suihkussa kävit, niin homma alkaa desipioinnilla, jumme ja polotuksia. Pyydä selkä, hartiat, niska. Miska hartia se on? Joo, se on niinku, mä istun paljon koneella ja pelaan pleikkaa ja vähän toimistolla paska Ikean tuolle, niin se vähän niinku, semmoista, ei oo vielä mitään semmosia niinku alaselän juttuja kyllä. Onks päänsärkyjä? Itse asiassa on. Vähän meinaa, sanotaanko, että et niinku duunista, siis ihan niinku stressiä ja liikaa ajatuksia ja just. Vähän niinku hektistä arkeen, urheilee väliin vähän liikaa ja viikonloppuisin vähän ehkä dokaa liikaa. Siis tämmösiä niinku, että... Hyvä mies, mikä tämä on? Helsingin Jokerit, tatuoin. Nyt tarviikin säädellä uudestaan tuot haavan syvyyden. Tässä niinku laitetaan jätkä likoon. Tässä ei niinku... Tässä ei tavallaan mikään öljynkaan pikkasen pelata, vaan tässä vittu niinku... Ei, tässä voi sanoa, että tää ei oo hemmottelu hoitu. Juuri. Ekana etitään sarvit paikat. Laitan sullekin 30 sarvea nytte. Etitään niille ne oikeet paikat ja sen jälkeen mä rupeen tulemaan pohkeesta ylöspäin, otan sarven irti ja teen ne pienet haavat. Okei. Okay. Sanotaanko, että ei tee mieli liikkua, niin kuin hyvällä tavalla. Joo, joo. Ei siitä karkuun kannata olla. Niska, kunnon puristus. Siinä tulee sellaiset fritsut kuulee, että... Ai saatana. Nyt on kaikki sarvet paikallaan, nyt mä oikein koneen. Yes. Kato, tää on tän näköinen värkki. Sä voit käy, kyllä ne pysy. Joo. Tää vaan viritetään näin, niin 8 terää. Menee ja ammutaan. Okei. Okay. No niin, tältä se kato nyt sit tuntuu. Oliko paha? Ei. Eli sä otat siitä niin kun sen tötsän pois, tökkäät haavaa ja tötsätään. Sarvi irti, venytetään ihoa, painetaan, se tekee 8 haavaa kerran, sen jälkeen tutti painetaan takaisin, niin nyt sä tunnet, että on tää immuuniset, rupee imeä siitä pintaverensuonistosta sitä vettä. Just näin. Tää vie sellasen 20 minuuttia, puoli tuntia. Ai että, mulla tulee tänään yksi mimmi kyllä pitkästä aikaa, niin jos me vedetään ihan niin illalla vaatteet pois, niin se voi sanoa, että vittu, mä tulin sodasta. Kun kuppaus on niin kuin esimerkiksi aknea ja ihottumia ja tämmösiä, tosi hyvä hoitomuoto. Onko? On. Siis on tää niin kuin täydellinen, koska mulki on selässä niin kuin just aknea. Joo. Niin tämähän on ihan täydellinen. Nyt me ruvetaan vaan odottelemaan.
Onko nuori mies? Nuori. Nuori ja veteriinen mies. Eli sanotaan, että se on niinku... Veri kierittää. Säkin varmasti kaikenlaisia asiakkaita haluat, mutta kyllähän se niinku nuori. Nuoria miehiä niinkin. Kyllä, niin juuri näin. Nyt kato, nyt mä rupeen näin tyhjentämään, että tunnat miten lorahtaa. Oh. Mitä on tekemisen meini? Ai saatana! Ei se on verta, mitä sieltä tulee. Se on sitä itse. Se on sitä. Ai vittu. Nätti. Mutta eihän tunnu pahalta. Ei tunnu pahalta, mutta kun mä näen tavallaan noin sun saappaat tuon haalariin. Tää on vähän kuin Texasin moottori saa muraiset. Vittu. Oota, kato, kun... Tää tulee pikkasen aikaa, että juoksevaa ja sen jälkeen täältä rupee ton imun ansiosta tulee sit töhnä. Joo. Sit se ei kato enää tolleen. Tässä kun mä tyhjensin tätä, niin tähän oikein lorahti. Mut sitten kun se rupee tulee sitä sellaista töhnää sieltä, niin se on jo sit ihan neppailtavaa tavaraa. Ja sit kun sä näet niitä siellä lattialla, niin sit sä tajut, että minkä takia se tässä pitäis käydä. Ai saa. Kyllä useamminkin. Voit kääntää, kyllä sarvet pysyy paikalla. Joo. Oh, vittu! Siis jännää tähän tuntuu, saatana, että sä katot, niin verta tulee niin perkeleesti. Ei sitä loppupäivä. Kato, nyt mä näytän sulle, mitä sun jaloista tuli. Hyi, mitä toi on? Se on kato just sitä, mikä sieltä tulee ton imun ansiosta. Kyllä mä sanoin, että kun sä just puhuit, että sä tykkäät liikkuu ja kaikkea, niin nyt kun sä muutaman päivän annat latautua itsensä ja lähdet treeneihin, niin mä sanoin, että kyllä lähtee. Kyllä kulkee. Mutta onko se Timo näin, että sanotaan vaikka, että jos mä oon tehnyt kyntiä ja hölmöilyt tässä niin 25 vuoteen ikävuoteen jonkun verran, niin eikä ole tässä myös huuhtoutunut monet huonot jutut. Tää on vähän... Sanotaan, että tää on kuin rippituoli. Just näin. Nyt varmaan tuli muuten. No, mä en muistanut sanoa, mutta... Tästä melkein vielä on täällä tällaista, mikä niinku... Vähän niinku neppailtavaa kamaa. Okei. Okay. Ei oo enää niin juoksevaa. Sulla on 30 sarvea tästä nytte. Niin. Jos toi joka kerta oli suorassa toi kone, kun mä painoin nappulaa, niin se kato ruopasi aina 8 haavaa kerran. Niin. Niin sullakin on nyt 240 pientä haavaa. Ai saatana. Niin kyllä se on elimistö, kun se rupee niitä korjaamaan, niin... Näköjään. Onko näin? Suositeltu on noin 3 kuukauden välein, jos tehdään tällä koko vartalokuppaus. Okei. Okay. Missä vaiheessa niin kun mennään settiä? Loppuvaiheessa. Okei. Okay. Onko tullut hyvin? On. Sun tuli varmaan sellainen 4 desiä. 1,5 litraa. No niin, nyt on kaikki setit otettu pois ihosta. Tuossa näette, niin siinä on just tämmösiä jälkiä, selkä täynnä. Voin kot näyttää selän, mutta Timo, se on siinä perkeleen raukea olo. Kyllä tässä niinku pitää vähän aikaa niinku hengitellä. Et vähän niinku... Harvemmin on käynyt missään tämmöisessä niinku näin niinku... Kulpuksen jälkeen kannattaa ottaa rennosti vaan aika. Nyt sä huomaat sen itekin. Siinä on parempi vaan puolella ja kuunnella elimistä. Vähän semmo... Haluttia ulos. Kyllä. Joo, vähän semmonen niinku... Vähän kun tulis, väliin kun tulee vaikka pitkin, just minkin keikkailla, pitkilt keikkareissa, saat niin kun, saat raukee, mut ihan saatanan onnellinen. Et saat vaan se, että voiks mä vaan olla ja nauttia, vaikka mä oon ihan paskana. Silleen niinku hyvä tavalla. Ei, kiva kuulla. Oi. Jossa palloja. Oi saatana, niin on. Perkele tuntuu hyvältä, vittu kuppaus, suosittelee. No niin, nyt on suihkus käyty erittäin raikas olo, siis tossa suihkus niinku... Oikeesti niinku kroppavia vapautu kunnolla. Ja tältä näyttää siis meikäläisen selkä tällä hetkellä. Kuten näette, niin onko se Timo sen näköinen, mitä sen pitääkin olla? Siellä on tommoset jäljet siitä jää. Et se on, niinku oli puhetta tosi hoidon aikana jo, että joillain tulee ihan umpimustelmat. Ja sulla tää on enemmänkin niinku tuollainen punakka. Terveen näköinen iho, niin tuo muutama päivä, niin ne on kaikki hävinnyt. Kyllä kelpaa semmonen olo, että Amin Asikainen tulisi vastaan, niin tiputtaisin ykkösen sakkeliin. Miten tää meni sun mielestä? Sieltä tuli keskiverto enemmän. Mut niin kuin oli tossa puhetta, niin mitä nuorempi ihminen, niin sen enemmän siitä tulee sit verta. Et sun lähti keskiverto enemmän. Ja sieltä näytti lopussa, mitä sä itekin kattelit, mitä mä muutama heitin sulle siinä näytille. Niin sieltä tuli sit töhnää, mitä sieltä pitikin saada pois. Nyt sä huomaat parin kolmen päivän aikana, mitä tää sulle teki. Niin... Ja sit niinku ihan perusasioita sanoit, että kantsii niinku... Tää ei suositeltavaa. Syö hyvin, jos on mahdollisuus. Nuku hyvin, jos on mahdollisuus. Eli niinku, koska kuitenkin kroppas on vähän niinku... Kroppaan on tapahtunut hyviä asioita, mut silti tää oli semmonen epistola. Ärsyke. Pitää antaa palautua. Just. Verikuppauksia siis saa Timolta, ja mistä voi varata? Kattoo netissä saunan sisun sivut, niin sieltä näkee kaikki, mitä mä teen. Mut siellä on kerrottukin sitten kuppauksesta, niin kuka ekaa kertaa tulossa, niin kysellään sellaiset perusasiat, mitä mekin tossa lätistiin alussa. Ja saunan sisun sivulta. Jotenkin mä haluan vielä niinku haippaa sitä teille kaikille.
kokeilkaa elämässä uusia juttuja, koska tän takia elämää eletään. Ihan oikea fiilis. Kiitos Timo, kiitos katsojat, kiitti kuitti ja maamme laulaa takas Pasilaan. Se oli siinä, kiitos.